tähän meidän tähtijoukkueen webinaariin. Ja meillä on tänään ihan mielenkiintoinen aihe. Välillä saattaa joku huomata, että mun katseeni vähän harhailee. Se johtuu siitä, että mä pyrin välillä ohjaamaan aina tätä meidän dia-näkymää tässä näin. Ja nyt huomaat, että meidän kuvat meni pienemmäksi ja sinne tuli tämmöinen meidän kirjan kansikuva. Mutta me puhutaan tänään asiaa, ei tämä ole kirjamainos. Hyvä on, Vesa, saat sanoa. Kunnus, ollaan kato rehelli. Tähtijoukkueessa ollaan rehelli. Kyllä. Näin. Hei, tämän aamun webinaarista pari asiaa tälleen niin kuin pelisääntönä ja järjestyssääntöinä. Siis paikalla tässä Vesa ja Tapani. Sitten meillä on teknisenä emäntänä Heidi Ruottu, joka on siellä johon voi ottaa yhteyttä. Siellä meidän lähettämässä kutsussa oli myös Heidin puhelinnumero, jos ei äänet toimi. Sitten tärkeää sanoa, että me emme kuule teidän äänianne, että voitte ihan protestoida siellä ääneen, mutta sen sijaan, jos haluatte, että me tiedämme, mistä asiasta peukutatte ja annatte tukea, niin tuossa, onko tämä nyt niin kuin näin päin? Vasemmassa alakulmassa on tuommoinen chat-osio, ja sinne voi laittaa kirjoitella tekstejä, teknisiä kysymyksiä, jos on vaikeuksia, niin Heidille, joo, nyt löytyy, ja siellä tulee kommenttia. Ja sitten jos tulee sisältöä, kysymyksiä ja kommentteja, niin sinne lukee mun nimeni, mutta voi olla, että mä välillä unohdan, mä tuijotan kameraa liikaa, niin Vesakin lukee noita chattikommentteja, katsotaan sitten, että mitä siellä, missä kohdassa käsitellään. Ja nyt tärkeä vielä, että suokaa anteeksi, jos kaikkia chattikommentteja ei käsitellä, koska me ollaan niin innostuneita tästä. Niin, se on totta. Toki voi olla, että ja kannattaa siis laittaa joka tapauksessa, että sitten palataan niihin sitten tavalla tai toisella, jos ei esitä tämän tunnin aikana. Mutta keskustelua saa ja kysymyksiä saa laittaa, joo, ehdottomasti. Okei, ja sitten tässä on vielä tämän esityksen jälkeen, niin käytännössä mä olen 12 asti puhelimella tavoitettavissa. Vesa on 12 asti ensi vuonna sähköpostia ääressä. Voi lähettää sähköpostia myös ja voidaan sitten jatkaa yksityiskohdista tai kokonaiskuvasta, miten vaan. Päivän agenda. Eli kohta kuulette vähän lisää, mistä me tullaan. Mä poistan tämän tausta-äänen. Okei, mistä tullaan ja sitä kautta tämä ydinviesti meidän kiteytyy tämän johtoryhmästä tähtijoukkuessa kahteen sanaan. Eli tullaan tosi paljon niinkin kuvaamaan sitä, että mikä se on se johtoryhmän kehittämisen ydin ja miten sitä ryhmästä oikeastaan saataisiin paras irti. Ja sieltä tämmöisellä käsitteellä ollaan kulkemassa ja kuljettamassa sitä eteenpäin kuin primääritavoite. Voi olla, että siihen kaveriksi tulee toinenkin sanapari, jätetään se vähän auki, mutta me ollaan jotenkin erittäin niin kuin innostuneesti jotenkin mietitty yhdessä tätä kirjaa kirjoittaessa, että mikä se on se ydin siinä johtoryhmän kehittämisessä ja miten saada se ryhmä lentoon. Niin silloin tuo primääritavoite käsite on hyvin tärkeä. Primääritavoitehan me olisi voitu laittaa siihen myös sana tärkein tavoite. Ihan hyvä käännös. Mutta me ollaan hienoja ihmisiä, siis me käytetään. Kyllä. Primääritavoite. Juuri näin. Ja sitten toi teema tänään vielä sen primääritavoitteen alla liittyy yhteistyöhön. Ja niin kuin huomattiin, on vähän kuin lääkäritakit päällä molemmilla. Olemme täällä johtoryhmän lääkäreitä. Ja tämän siilotulehdus on nyt sitten se malli ja muoto, joka usein vaivaa johtoryhmiä nimenomaan tämän yhteistyövajeen kanssa. Meillä on tässä mukana tällainen pieni lääkärikirja, josta me katsomme vähän, että minkälainen tuo siilotulehdus on ja voiko sitä ylipäätänsä hoitaa ja miten. Kyllä. Siinä se varmaan olisi vähän niin kuin yhteenvetoa ja ei muuta kuin kohti seuraavia haasteita. Ja meillä on siis virallisesti aikaa tunti. Voi olla, että jos me ollaan nopeita, niin me lopetetaan vähän aikaisemmin. Kenellekään ei palauteta rahoja siitä huolimatta, koska kukaan ei ole maksanut sitä.
Hei, mennään se eteenpäin. Eli lyhyesti esittely, ketä me ollaan tai mistä me tullaan. Okei, okay, viimeksi mä esittelin ja mä olen... katsotaan, oot sä lyhyempi. Joo. Eli on kaksi taustaa yritystä, jotka kulkee ihan samoissa tiloissa ja samat ihmiset, eli on vähän kahta eri brändiä rakentamassa. Coaching House on tämmöisiä coaching-koulutuksia ja johtamiskoulutuksia tarjoava yritys, joka erityisesti hakee niin yksilöiden osaamisen kehittämistä. Eli haetaan sitä avoimia ohjelmia tämän coaching-ymmärryksen äärellä. Sitten rinnalla on tämä emoyritys oikeastaan, josta kaikki on lähtenyt liikkeelle, eli Momentis Coaching House. Niin kuin huomaatte, niin siinä nämä Coaching House ja Momentis menee vähän niin kuin molemmin päin. Eli Momentis tekee taas räätälöityjä valmennuksia sitten sinne yritysten sisälle, ja siellä johtoryhmien kehittäminen esimerkiksi valmennukset on se meidän keihän kärki. Mut yhteisenä nimittäjänä on kuitenkin tämä valmentavan johtamisotteen levittäminen. Eli me ollaan kovasti uskomassa ja uskotaan siihen semmoisen tiettyyn johtamisotteeseen, jota koutsaamiseksi tai valmentavaksi ajattelutavaksi kutsutaan. Hmm. Ja tuossa oli lyhyesti vielä kuvassa esiteltynä molempien yritysten puolella voidaan sanoa, että meillä on mukana asiakkaat, joilla on aina jotenkin kiteytynyt muutostarve, ollaan tekemässä kehittämistä, kehittymistä. Ja erityisesti meillä on fokuksessa silloin, että miten me lähdetään liikkeelle johdosta ja esimiehistä. Toki niin kuin, voidaan ottaa myös kaikki mukaan. Ja siellä se, niin kuin tämän päivänkin teemana on primääritavoite yhteistyö, niin kyllä me aina ollaan tuossa tekemisissä sen kanssa, että miten lujitetaan yhteistyötä. Sano hei nyt Tapani kolme lausetta itse. Muuta kuin Tapani Rinne. Tällä kauhean pitkään. Kolme lyhyttä lausetta. Mitä? Olen mies. Joo, sanotaan vaikka näin, että mulla on vähän yli 10 vuoden kokemus yritysvalmentajana. Ja erityisesti viime vuosina on nyt ollut sitten niin kuin tämä johtamisen kehittäminen, muutoksen hallitseminen, sikäli kun sitä voidaan ajatella, että sitä hallitsee. Ja nyt tässä sitten vielä fokuksessa oli johtoryhmien kehittäminen. Tässä jotain. Aika. Näin toistakymmentä vuotta tätä. Sano vain samat sanat. No niin, samat sanat. Sen haluan sanoa lisäksi kyllä, että yhteinen intohimo meillä on. Jotenkin siinä, kun kirja on kirjoitettu, että miten oikeasti sitä ryhmästä saisi sen parhaan. Ainakin mä huomaan, että se kun sytyttää ja puhututtaa ihan koko ajan. Ja sitä tullaan nyt tässä kehittämään. Ja sen ympärillä ainakin itsekin on kirjoittanut useampia kirjoja jo. Ja nyt tämä viimeisin tässä. Ja sinäkin muuten olet siihen liittyvän kirjan. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Eli ensin mennään kohti asiaa. Kyllä. Eli esitellään ihan ensimmäisenä, että kun me lähdettiin kirjoittamaan, miten otetaan ryhmästä paras esille, niin meille syntyi tämmöinen metafora, että se on tähtijoukkue. Tähtijoukkue muuten meidän mielestämme voisi ajatella näin, että monessa paikassa on johtoryhmä, joka on koottu vähän niin kuin sellainen All-Stars-joukkue. Että otettu niin kuin paras laitahyökkääjä, paras talousihminen, paras markkinointi-ihminen ja niin poispäin. Ja All-Stars-joukkueissa, kun otetaan tuolta jääkiekosta, koripallosta, niin siellähän on se ilmiö, että ne on niin kuin sinänsä itse aina kunkin pelipaikan parhaita tyyppejä, mutta ei ne All-Stars-joukkueet, ei ne koskaan pelaa yhdessä, ei ne ole koskaan edes harjoitellut yhdessä, mutta ne on vaan niin kuin sillä omalla paikallaan hyviä. Ja mitkä elementit sitten rakentaa sen tähtijoukkueen? Me ollaan jaettu vähän niin kuin kahteen osaan, ja juuri tämä jo esille tullut sana primääritavoite on siinä hyvin keskeisessä asemassa. Ja sen rinnalla on toinen käsite, me puhutaan tässä kirjassa sekundääritavoitteesta. Ja meidän iso väite on nyt seuraava. Yritykset ja johtoryhmät kiinnittää valtaosan, voisi sanoa, että keskimäärin semmoinen 9%, jos on jopa 100%, huomiota noiden sekundääritavoitteiden toteutumiseen ja niiden kehittämiseen. Ja primääritavoitteet jää ihan jotenkin unholaan. Ja me halutaan kääntää se toistepäin, että hei, haloo, primääritavoite on se juttu, joka mahdollistaa myös ton sekundääritavoitteiden
niin kuin toteutumisesta. Mm. Ja no, mitkä ihmeen asiat sitten kuuluu näihin sekundääri- ja primääritavoitteisiin, niin aloitatko sä noista sekundääritavoitteista? Mä aloitan sekundääritavoitteista, ja nyt on tässä hyvä muistaa tähtitieteen perusteet, josta voi sanoa, että tähdethän on oikeasti, ei ne ole tommosia sakaroita tuolla taivaalla, vaan ne on jokseenkin pyöreitä, ja nämä sakarat on enemmän optisia harhoja, jotka syntyy meidän silmissä. Mutta ne on kyllä silti meidän tässä mallissa tärkeintä. Eli meillä on, jos me aloitetaan sieltä ylimmäisestä sakarasta, ihan niinkin arkinen asia kuin, että miten hoidetaan johtoryhmässä palaverikäytännöt, minkälaisia rakenteita, minkälaista on yhteistyö palavereissa. Sitten meillä on tuossa kaksi oikeanpuoleinen ja vasemmanpuoleinen sakara. Siellä on ulkoiset sidosryhmät ja sisäiset sidosryhmät. Eli johtoryhmän on tärkeää huolehtia siitä, että miten pärjätään asiakkaiden kanssa tai mikä se onkaan se, joka tuottaa rahoitusta sille toiminnalle. Ja sitten, että miten hoidetaan ennen kaikkea sen porukan kanssa, joka tekee sitä varsinaista operatiivista toteutustyötä, että miten se otetaan mukaan toiminnassa. Sitten siellä alhaalla on tällainen sakara, jossa lukee suunta. Se tarkoittaa sitä, että johtoryhmällä täytyy olla myös, ei vain, että meillä on yrityksellä tai organisaatiolla määriteltynä suunta, tavoite, missio, visio, vaan myös johtoryhmällä on tarpeen olla visio, oma missio, oma strategia. Minkälainen johtoryhmä me haluamme olla? Sillä ollaan myös se kohti tähtijoukkoa. Ja viimeisenä sakarana tuolla onnistumismittarit. Eli me tarvitsemme onnistumista mittaavia ilmaisimia. Ja se tarkoittaa silloin, että kun me ollaan tuo suunta määritelty, niin me pystytään silloin myös jollakin tavalla kytkemään siihen, että miten me onnistumme. Kyllä. Ja useampaan kertaan on omissa johtoryhmävalmennuksissamme jotenkin kysytty sitä, että no, tässä kohtaa erityisesti, että mitä sitten on ne primääritavoitteet? Kun niin kuin ymmärrätte, näihinhän se kaikki energia keskimäärin menee. Yritetään tehostaa palavereja ja selkeyttää strategiaa ja sitä kautta niin kuin viilata sitä niin kuin arjen tekemistä. Ja se on niin kuin havainto on se, että on yllättävän vaikea miettiä, että mikä on sitten se vielä tärkeämpi, mikä on todella se primääri. Tavoite ja arvauksia voitte siellä jo vähän niin kuin mietiskellä, että mitkä ne mahtaisi olla, mutta me nyt paljastetaan kuitenkin tässä niin kuin. Hei arvo, mitä Vesa, mä muistin, että meidän piti alkuun kysyä ihmisiltä, että mitä ne on. Eli nyt pannaan poikki tässä, pidetään ihmisiä vähänkään jännityksessä, mitä on sekundääritavoitteet, ja tehdään tähän kohtaan semmoinen kokeillaan, että miten siellä ollaan mukana ja hereillä. Ja me tehdään semmoinen pieni yleisökalluppi, että se oli tuossa noin, tuosta. Yes. Niin katsotaan, tulisiko teille. Tässä on ensimmäinen kysymys teille, että ketä siellä on? Siinä on 5 kategoriaa. Jos olet johtaja tai johtoryhmän jäsen, niin on 1, ja jos olet esimies, mutta et johtoryhmän jäsen, niin 2, ja sitten siellä on HR-edustaja ja coachi ja sitten jotain muuta. Niin siellä tulee klikkauksia, hienostihan tämä toimii ja hyvin osaatte valita oman roolinne, ei ole epäselvyyttä, eli taitaa olla niin kuin, että suunnilleen alkaa olla niin kuin, eli näytetään porukalle aika tasainen jakauma, tiukka taistelu varmaan näkyy. Nyt mä oon kyllä niin kuin hukkasin tämän. No, me voidaan kertoa, että minä ainakin näin tuloksen. Joo, 33% oli teitä johtoryhmäläisiä ja saman verran oli sitten HR-ihmisiä ja sitten jakautuminen oli niiden loppujen kanssa. Ne oli vähempiä prosenttia, mutta kuitenkin, että teillä on siellä. Muita ei ollut paikalla ollenkaan.
Ei. Okei, mutta hyvä niin. Ja nyt tavallaan päästään siihen, että mikä se on sitten se primääritavoitteen ydin, kun sitä katsotaan tässä kokonaisuudessa, ja me ollaan sitä mallinnettu seuraavasti. Eli niin. Se jatkas. Okei. Jatkan, eli primääritavoitteet tuossa harmaalla kuori. Katsotaan sinne, kun meillä on diat väärässä järjestyksessä. Kuorikerroksessa on siis 4, tosiaan 3 keltaisella mainittu asiaa, ja siellä on ensimmäisenä tuolla ylhäällä tuo erilaisuuden hyödyntäminen ja sen alla sana konfliktikompetenssi. Eli on päivän selvää, että saadakseen sitä joukkueesta parhaan irti, niin on tosi tärkeää, että ne erilaiset toimintatyylit, ei pelkästään erilaiset osaamiset, siis substanssiosaamiset, vaan myös ne toimintatyylit saa jotenkin hyödynnettyä sen yhteisen tavoitteen eteen. Ja jotta se todella se hitsautuu se tiimi yhteen, niin täytyy oppia olemaan eri mieltä, täytyy oppia riitelemäänkin nyt vähän niin kuin rakentavasti. Eli todella jotenkin harjoitella semmoista konfliktien, nimenomaan asiakonfliktien käsittelyä. Ei ole tarkoitus lähteä niin kuin tappamaan nyrkittämään, vaan enemmän se, että niin kuin opitaan olla eri mieltä. Palautekulttuuri on toinen tärkeä asia, ja silloin oli tuossa elokuussa oli webinaarista palautekulttuuri ympärille, ja se on jotenkin hirveän tärkeä juttu sen kanssa, että kuinka ja minkälaisen palauteilmaston siinä ryhmässä annetaan, ja mitä enemmän se tulee se avoimuus ja suoran palautteen antamisen kanavat auki siinä ryhmän sisällä, niin silloin päästään kohti tähtiä. Ja mä sanoisin täydennyksen, että tämä palautekulttuuri alla, niin sehän on aika paljon sellaista, jota voisi myös kutsua sanalla keskustelevuus. Että kuinka paljon. Niin kun, sitä se on tietysti, mutta on se myös sitä, että mä voin suoraan sanoa sulle, että hei toi, mitä sä nyt sanoit tuossa, niin mietis nyt vähän. No, mutta sehän on normaalia keskustelua. Okei, ole hyvä, jatka. Joo. Päästään tähän yhteistyöhön. Ja se on nyt se tämän päivän niin kuin erityisteema. Palataan siihen vielä vähän kohta tarkemmin, mutta niin kuin ymmärrätte, niin synergia syntyy siitä, että 2 + 1 on enemmän kuin 2, ja niitä elementtejä sitten tietysti parhaimmillaan johtoryhmässä löytyy. Sitten tässä ytimessä on vielä, tai sydän on kai se oikea käsite, niin mitä siellä vielä löytyy? Sitten siellä sydämessä on tähtijoukkueella, eli onnistuvalla johtoryhmällä. Siellä on ensinnäkin tämä muutoskyvykkyys, joka on tuossa tällä kaarena tuon sydämen ympärillä. Se tarkoittaa sitä, että kun johtamisessa on kuitenkin se ensimmäinen, tai useimmiten se tärkein asia on se, että me huolehditaan, että me pysytään mukana maailman muutoksessa. Markkinat muuttuu, tilanteet muuttuu, ja johtoryhmällä on oltava muutoksissa niin kuin homma hanskassa. Ja sitten vielä ihan tuolla ytimessä, tai sydämen sisällä on tuo luottamus ja sitoutuminen, ja siitä me voitaisiin pitää semmoinen viikon mittainen webinaari. Se on totta, mutta ehkä tuo sitoutumissana on siis jotenkin tärkeä, että ei voi syntyä siis huippujoukkuetta, jos siellä se yksilö ei ole siihen sitoutunut ja pidä sitä tärkeänä. Ja nimenomaan tärkeänä sen kautta, että onko ne omat tavoitteet sillä yksilöllä, johtoryhmän jäsenellä ensisijaisia, vai pystyykö hän näkemään sillä ryhmän tavoite, ylittää sen oman agendan ja oman tavoitteen. Ja se on oikeastaan se tärkein mittari tuolle sitoutumiselle. Ja se on myös aika valitettavan useassa johtoryhmässä juuri päinvastoin. Että siellä tullaan sen oman agendan, oman intressin, oman tavoitteen mukaan. Ja oman funktion hattu päässä. Juuri näin. Ei päästä siihen niin kuin todelliseen huippuuteen. Mutta okei. Meillä olisi, oikeastaan me voitaisiin mennä nyt sitten kohti tätä tästä kokonaiskuvasta, siis tämän päivän varsinaista aihetta, me puhutaan yhteistyöstä ja me puhutaan myös vähän tuosta aiheesta yhdessä oppiminen, että miten se niin kuin, on yhteistyön elementtinä. Ja ennen kuin mennään tuonne siilotulehdusasiaan, niin otetaan tämmöinen, kokeillaan uudestaan ottaa tällainen kysely osallistujille, että miten minkälaisia havaintoja siiloutuneesta toiminnasta teillä on itsellenne? Ensimmäisen siiloja ei havaittavissa, toinen on, että siiloja on jonkin verran havaittavissa, kolmas, että siiloutuminen haittaa yhteistyötä, tai neljäs vaihto, että siiloutuminen estää yhteistyötä. Tämä on niin kuin jo tosi
korkeat ja paksuseinäiset siivet. Ja sitten sit vitosena on myös vaihtoehto, että jos olet niin kuin sen verran irti tai miten sanottaisiin, freelancer. Freerider. Eikö freelancer. Että näin, niin silloin ei tarvitse äänestää. Joo. Eli siellä alkaisi olla jo silleen suurin osa ilmeisesti vastannut. Ja lue sen varmuuden vuoksi nämä tulokset nyt. Ennen kuin painat nappia. Joo. Eli ihan selkeästi ylivoimainen enemmistö teistä, 80% on tuon kolmannen keskimmäisen palluran äärellä. Eli siiloutuminen haittaa yhteistyötä. Ja sitten on parikymmentä pinnaa, että siiloja on havaittavissa. Eli selkeä johtopäätös onkin se, että se jotenkin on hyvin yleinen ilmiö, että ollaan ainakin siinä omassa maailmassa ja ei nähdä sitä yhteistyötä. Mennään eteenpäin ja puhutaan vähän aikaa taudista nimeltä siilotulehdus. Otetaan se vaihtelun vuoksi vähän isompi kuva meistä. Jos minä luen tästä meidän pienestä lääkärikirjasta täältä yhden esimerkin. Esimerkin nyt tässä taudista, johon oireistoon kuuluu muun muassa eristäytyminen, yhteistyön välttely ja sooloilu. Kuulostaa hirvittävän ilmiöltä. Tautiluokitus, tautikuvaus. Siilotulehdus on tuttu tauti monessa johtoryhmässä. Siilotulehduksen tunnistaa parhaiten siitä, että kokousten välillä johtoryhmän jäsenet puuhastelevat kukin omissa siiloissaan ja keskittyvät oman yksikkönsä asioihin. Tulehdus vaikuttaa siten, että kiinnostus toisen kollegan tekemisiin katoaa, myös johtoryhmän yhteiset asiat tuntuvat etäisiltä. Siilotulehdus leviää hyvin helposti ja hoitamattomana, tartuttaa koko organisaation toimimaan omissa siiloissaan, toisen osaston tai yksikön häiritseviä yhteistyöaloitteita vältellen. Johtoryhmän kesken siilotulehdus näyttäytyy siinä, että yhteiseen hyvään tähtäävään tekemiseen keskitytään enimmillään juuri ja juuri vakiokokouksen verran. Tulehduspotilaat pystyvät muiden kanssa samassa tilassa vain muutaman tunnin kuukaudessa. Kokousten väliset ajat tulehdus pitää jäsenet takuuvarmasti erillä toisesta. Tehokas tulehdus. Eli vaikutus on siis selvästi siinä, että siilotulehdus niinku huolehtii, että varman päälle ei tarvitse niinku mennä lähelle, vaan pysytään vähän niinku erillään. Mitä sä oot havainnut niinku tavallaan arjen tilanteista, minkälaisia niinku ilmentymiä sille, että tämä siilotulehdus näkyy? Se näkyy aika selkeästi semmoisena muun muassa, olin tuossa tarkkailemassa yhtä johtoryhmää, että siellä oli niin kuin itse kukin oli läppäri edessä ja silleen kun kollegan vieressä esittelee omaa asiaansa, niin näkyy niin kuin, että ei kiinnosta pätkääkään, ei koske mua, tai siis toisena mun siiloni asioita. Ja sitten kun se puheenjohtaja siellä kysyy, että no, onko kenelläkään tähän kysyttävää, niin no, ei todellakaan, ei mua kiinnosta, niin miksi mä kysyisin? Juuri näin. Ja tämä selvästi, tämä vuoro aina puheenvuoro siirtyy kaverilta toiselle. Ja tämä johtoryhmässä tapahtuu niin kun yhdessä päättäminen. Se on niin kuin aivan olematonta. Kyllä. Jotenkin sama kokemus on niin kuin hyvin useassa johtoryhmässä semmoinen, että ne ihmiset, johtoryhmän jäsenet, fiksua porukkaa muuten, ne tulee sinne kokoukseen ja käyttää sen tunnin tai kolme, riippuen nyt tilanteesta, joskus ehkä päivänkin, sen oman juttunsa ikään kuin puolesta puhumiseen. Ja sitten on se kaksi viikkoa tai kuukausi aikaa, ja siinä välissä palataan sinne omaan juttuunsa, omaan yksikköön, ei mitään niin kuin näkymää sille yhteiselle. Eli tavallaan niin kuin puuttuu semmoinen niin kuin ajattelutapa, jossa niin kuin se ajateltaisiin ensisijaisesti yhteistä.
Mutta huom, se ensisijainen ongelma ei aina ja useinkaan ole siinä yksilössä, vaan siinä on hyvin selkeä systeeminen syy, että näin tapahtuu. Mutta näihin palataan kohta myöhemmin. Katsotaan vielä hoitoa, mutta tässä niin näkyy myös usein tämmöisessä johtoryhmässä, että se johtoryhmän vetäjä myös tiedostaa sen, että nämä joka kaveri on tuolla niin omassa siilossaan. Kyllä. Mutta en mä nyt kehtoa, että hei, tyypit, naiset, herrat, että tämä on johtoryhmä, meidän kuuluisi yhdessä, vaan niin ajattelee, että no, se on parempi, jos mä annan niille olla vaan rauhassa siinä omassa siilossaan. Hoitaahan nämä jokainen oma tonttiaan kuitenkin hyvin, että sinähän saattaa tapahtua jotain pelottavaa. Kyllä. Jokunen viikko sitten olin yhdessä ryhmässä, johtoryhmässä, ja siellä tuli esille semmoinen ilmiö, että puhuttiin tästä ikään kuin yhteistyöteemasta, mutta henkilöt pysty sanomaan ääneen sitä, että ei siellä niin kuin niin kannata mennä toisen tontille. Mm. Ja miksi se voi kostaa? Niin, se voi nimittäin sattua. Ja joku sitä kuvasi ensin vähän kahdenkeskeisessä ryhmänkin kanssa sitä, että pelätään sitä, että toinen loukkaantuu, jos rupeaa nyt sun asioihin jotenkin puuttumaan tai kommentoimaan. Mikä se luulee olevan? Niin. Että hoidat sä niin omat hommat, että pysy sä siellä omassa siilossasi, niin kaikki on hyvin. Eli jotain tämmöistä jännää ilmiötä siihen liittyy. Ja niin kuin tekin tuossa äänestitte tai sanoitte, että on hyvin valtaosalla se estää. Se on haittatekijä. Eli tärkeästä taudista puhutaan. Ja oikeastaan, niin kun mä tiedän, kun mä katson tässä meidän aikataulua, meillä on vielä puolisen tuntia aikaa. Mutta mun mielestä olisi niinku mielenkiintoista varmaan, että tämä on tunnistettu ilmiö, niin lähteä puhumaan hoitokeinoista, että mitä meillä on siellä. Ja itse asiassa meillä on sellainen slide, jossa lukee vain hoidot. Laitaanko se näkyviin, annetaan olla näin. Me voitaisiin tästä niinku alkuun lainata ihan taas täältä meidän lääkärikirjasta. Ja kuunnelkaa tarkkaan, tästä tulee nyt tosi tiukkaa. Tästä tulee niin kuin aika kovia juttuja. Niin kuin ensimmäisenä silloin tulehduksen hoitoon, niin täällä todetaan, että hoidoksi tähän tautiin suositellaan ylimmän johdon antamaa radikaalia pakkohoitoa. Eli tässä on pakkohoidossa on ensimmäiset potilaat pakotetaan antamaan palautetta siilonsa ulkopuolisista asioista, ja samalla heidät altistetaan muualta tulevalle palautteelle. Kerro, sulla on varmaan tästäkin hyvä esimerkki, että mitä on tapahtunut. Niin, siis pakkohoito on siis erittäin tehokasta, ja se tietysti liittyy siihen johtajuuteen, mitä siinä ryhmässä esitetään, niin kuin harjoitetaan, että useimmiten kun ne yhdessä pystytään niin kuin tekemään sellainen päätös, että hei, nyt me lähdetään tekemään, niin se on aina ne yksi tai kaksi, jotka toteaa mielessänsä ainakin, että ei mua voisi vähempää kiinnostaa, mutta jos se valtaosa jotenkin ääneen lausuen, että hei, nyt lähdetään panostamaan, ikään kuin pakotetaan itsemme hoitoon, niin se tuottaa aivan siis hyviä tuloksia. Ihan nyt viimeisin esimerkki tulee mieleen semmoista toimintatavasta, että muodostettiin parit näistä ikään kuin ryhmistä, ja toinen johtoryhmäläinen meni sen toisen johtoryhmän mukana kokouksiin. Oli tiettyjä juttuja, joita käytiin siinä läpi, niin he niin kuin meni tarkkailemaan sinne ja antoi palautetta siitä, kuinka tämä johtoryhmäläinen sitten oman tiiminsä kanssa niin kuin toimii. Eli hän sai niin kuin siihen jo yhden peilin. Ja se oli alussa muutamien taholta äärimmäisen vastenmielistä, koska tuli nähdyksi. Toinen rupesikin näkemään, että miten mä sen teen, mutta jos se kuuluu siihen systeemiin, niin ei ollut oikeastaan kokkurointivaraa, koska taas se kasvojen menettäminen sille, että mä teinkin vastoin sen, mitä on sovittu yhdessä, niin se oli tavallaan se, joka sen pakotteen tuotti. Tuohon tulee mieleen myös semmoinen niin kuin kokouksien rakenteisiin liittyvä asia. Mä oon monessa ryhmässä saanut ensin vähän ihmettelyä, mutta aika nopeasti myös innostumista tämmöiselle idealle, että sovitaan niin kuin saman tien, että kun kokouksessa käsitellään jotakin asiaa, niin muistetaan, että huippujohtoryhmässä aina
aina kommentoidaan kaverin esitystä, ja jos ei siinä ole mitään muuta sanottavaa, niin aina jokainen sanoo, hyvä. Ja sitten jos siinä on jotain niin kuin tarkempaa kehuttavaa, niin vielä, että hei, toi sun äsken sanoma esimerkki siitä tarkkailuparista, että se oli tosi mielenkiintoinen, mä tykkäsin siitä. Ja sit vielä on lupa sanoa tietenkin, että jos tuossa ehdotuksessa on jotain, mitä mä en ymmärtänyt, tai jotain, mitä mä haluaisin lisätä, muuttaa, niin sitten saa sanoa senkin. Kyllä. Mutta niin kuin lähtökohtaisesti sillä tavoin, että jos asia on kunnossa, niin jokaisen kuuluu sanoa hyvä. Kyllä. Ja sitten niin kuin ihmiset ajattelee, että no on se nyt hassua, siinä säästyy aikaa niin kuin 4 sekuntia, jos kukaan ei sano mitään. Mutta siinä aika nopeasti ihmiset huomaa, että sen osoittaminen, että mä kuuntelin, mä oon mukana ja mä hyväksyn tämän. Jatkuuko se vielä? Tässä hoito-ohjeessa vielä todetaan muuten tästä palautteelle altistamisesta, jota esimerkiksi jo tämä hyvä on palautetta. Niin tässä sanotaan, että tätä toistetaan määrää lisäten, kunnes palautteen ja yhteistyön hyödyllisyys alkaa kehittää siilotulehduksen vasta-ainetta. Eli se alkaa pikkuhiljaa sitten muuttua siihen suuntaan, että aletaan huomata, että tämä vaikuttaa ehkä jotenkin tämän porukan ilmapiiriin. Ja tuntuuhan se mukavammalta, kun mua joku kuuntelee muukin kuin tuo esimerkiksi toimitusjohtaja, jolle se on joku virkansa puolesta. Sitten tässä on vielä tämmöinen mielenkiintoinen lisä, miten hoitoa voi tehostaa. Hoitoa voidaan tehostaa pienillä raha-annoksilla ja herkkupaloilla, joita annetaan aina välittömästi, kun havaitaan näkyvä siilorajojen ylitys. Loistava hoito. Namupala. Ja laita sinne slaidit sitten, voisi olla vai... Mä en vielä laittaisi, koska mä vielä sanoisin, että tämä kuulostaa vähän simppeliltä, että annetaan pieniä raha-annoksia. Mutta siis se, mitä me oikeastaan varmaankin tarkoitetaan tällä niin kuin oikein johtoryhmäkielellä, on se, että meillä täytyy olla myös yhteisiä tavoitteita ja palkitsemista. Juuri näin. Siitä. Et silloin kun me toimitaan yhteisten tavoitteiden hyväksi, niin se näkyy jossakin bonuksessa. Kyllä. Tai sit tulee niin kuin jotain muuta tarjoilua sitten. Kyllä, kyllä. Eli keppi ja porkkana toimii. Joo, näin. Ihan vaikka aikuisia mukaan olemmekin. Palataan vähän tuonne meidän slaideihin. Joo, eli jos näitä hoitojuttuja katsotaan vähän tarkemmin, niin oikeastaan siellä voisi niin kuin 5 kohtaan noin suurin piirtein vuorotella kiteyttää. Että ensimmäinen minusta toimista, jos sanoit, että miten me sillä rakenteilla tuetaan sitä yhteistyötä. Että on hyvä, että on niin kuin, tai niin, sun 2 asiaa. On tämä rakenteet ja sitten se persoonallinen tapa toimia. Joo. Ilman rakenteeltakin on ihmisiä, jotka tekee yhteistyötä ja haluaa oppia toisiltaan, mutta se ei vaan kanna. Tarvitaan yhteisiä ohjureita, jotka sitä suuntaa tuottaa. Ja palkitseminen on siinä yksi tärkeä rakenne myös. Ja tuohon niin 2:nna tärkeä asia on myös se, että me huolehditaan, että kokousten välilläkin on jotakin merkityksellistä yhteistyötä. Että kokee, että on hyödyllistä käväistä toisen siilossa, ja silloin kun joku toinen tai käväistään toisen siilossa, niin se on käytännössä silloin samaan, että silloin me madalletaan siilo. Ja yhteistyötä ei voida tehdä, ellei ole yhteyttä. Joo. Se on niin ytimessä, että sitä ei voi korostaa enempää, että kuinka paljon se johtoryhmä suostuu jumppaamaan sitä, että hei, mitä me ryhmänä halutaan saada aikaan. Mistä me tiedetään, että me ollaan onnistuttu, ja mitä selkeämmin se on semmoinen johtotähti, joka siellä loistaa siellä kaukana tai lähempänä tuoden valoa siihen ryhmään, niin se on vaan tärkeä juttu. Ja mä en tiedä, just tuli vaan meille nyt ihan extempore esimerkki, jossa käytiin niin kuin hyvää keskustelua siitä, että niin kuin mikä mua ohjaa. Ja kuinka valtavan
niin kuin muutosta tuottava ilmiö se oli, kun siellä ihmiset rupesivat niin kuin puhumaan sitä, ei pelkästään omasta itsestään, vaan niistä mielikuvista, mitä he olivat saaneet muilta johtoryhmän jäseniltä. Ja sitä palautetta, kun rupesi tulemaan, niin se oli aikamoinen juttu. Niin voitte kuvitella, että siellä ei annettu, että olette kaikki niin kauhean yhteistyöjuttuja, vaan että se oli päinvastoin. Annettiin palautetta siitä, että hei, että tosi vahvasti sä tuot sitä omaa juttua ja se semmoinen teidän yksikön taistelu ja asioiden edistäminen on se pääasia. Ja ilman sitä keskustelua ei olisi päässyt sit siihen, niin kuin, että hei, miten me halutaan muuttaa. Mutta useimmiten ne ei ole, ne yksilöt ei tee sitä niin kuin tahallaan. Ne vaan niin kuin, on tottuttu tekemään ja se on kuullut vähän siihen systeemiin. Tästä voisi niin kuin heittää, ottaa pienen hyppäyksen, että itse asiassa me aloitetaan tämä kirja kertomalla siitä, että kuinka meillä ajattelemattomuus ohjaa arkea. Että me vedetään niin kuin aika lailla semmoisella automaattiohjauksella ja me niin kuin kuvitellaan, että tämmöinen näytelmä nimeltään johtoryhmä, että siinä kuuluu niin kuin esittää tällaista roolia ja tällaisia repliikkejä ja tällä tavoin olla hiljaa ja antaa kaverille, että se saa olla rauhassa. Kyllä. Ja kun ei ole tultu ajatelleeksi asioita, niin sitten tehdään aina sen saman käsikirjoituksen mukaan. Juuri. Ja silloin ei synny sitä oikeaa yhteistyötä. Aivan. Eli samalla kun on tämä niin kuin palkitsemiskytkös ja tavoitekytkös niin kuin tärkeä, niin yhtä lailla vähän samaan maaperään liittyy se, että ajattelenko, mistä mä sanoisin näin päin, eli se niin kuin kokonaisuuden ajattelu niin kuin vaatii toimenpiteitä. Ja yhdessä johtoryhmässä tehtiin niin, että se aloitettiin se kokous sillä, että kaksi hattua. Toinen lippalakki, jossa luki sen yrityksen nimi, ja toisessa luki se edustikaan. Näkyväksi se, että kumpi hattu päässä mulla nyt on. Eli opetellaan myös sitä, että hei, nyt mä haluankin katsoa tätä kokonaisuuden kannalta ja laitan pois sen mun oman yksikköni asiat. Ja mitä enemmän sitä yhdessä kokonaisuuden kasvaa osaa on, niin sen paremmat tulokset. Se on kyllä yksi vaara. Oman innostuvani. Vaara on se, että se perinteinen ajatus, että johtoryhmässä on oman funktion edustaja. Se voi murentua. Koska silloin, jos haetaan kokonaisuuden katsomista, niin se osaaminen on se juttu, että kenellä kuka pystyy ja haluaa katsoa sitä kokonaisuutta. Et mä oon useammassakin johtoryhmässä, jossa se rakenne, tai siis se jäsenyys on kriteerit, on haettukin eri tavalla. Johtoryhmä ei olekaan enää funktioiden edustajat. Joo, juuri näin. Juuri ja se tuottaa siihen ihan eri kulman ja dynamiikan. Vai mitä? Kyllä. Ja oikeastaan, niin kuin mä vielä sanon tässä viimeisenä asiana tähän ehkä liittyen, niin ennen kuin mennään vielä vähän tähän oppimisen aiheeseen lyhyesti, niin nämä tämän tyyppiset muutokset niin kuin johtoryhmän muuttamisessa ja siilotulehdusten niin kuin hoitamisessa ja ennaltaehkäisyssä, niin kyllähän ne vaatii, voisi sanoa, että siinä on kaksi vaihtoehtoa, että siellä johtoryhmässä on tosi hyvä rohkea johtaja, joka ottaa sitä johtajuutta ja kertoo, että me voitaisiin olla yhdessä enemmän. Tai sitten siinä johtoryhmässä on joku jäsen, joka sanoo, että hei, me voitaisiin olla yhdessä enemmän kuin tälleen oman osaston lippispäässä. Kyllä. Ja se on pelottava juttu monessa paikassa, että miten tämä otetaan puheeksi. Kyllä. Ja vielä minusta yksi sellainen hoitojuttu liittyy siihen johtajuuteen, jota siinä ryhmässä edustetaan. Ja mitä jaetumpi, mitä niin kuin laajempi, kollektiivisempi se johtajuus siinä ryhmässä on, niin sen varmemmin sitä yhteistyötä tehdään. Ja silloin on tietysti johtoryhmän vetäjällä on iso panos siinä, että miten hän omaa rooliansa muuttaa niin, että semmoinen koutsaava, valmentava ote, jossa hän lähtee niin kuin vastuuttamaan ja sitouttamaan niitä omia johtoryhmäläisiä, niin leviää. Et sinänsä se on tosi tärkeää. Ja itse asiassa vielä niin kuin viimeisenä tekijänä siilotulehduksen hoitoon niin on se, että me katsotaan seuraavaksi vähän, että miten me voidaan ajatella, että me opitaan johtoryhmän jäsenenä ja opitaan yhdessä, koska silloin kun johtoryhmän jäsenenä tulee tämä kokemus, että hei, tässä porukassa ja tällä tavalla tekemällä mä opin, mä kehityn,
niin kyllä siitä tulee se fiilis, että hei, tällaista yhteistyötä mä haluan tehdä enemmän. Kyllä. Että tämä on palkitsevaa. Ja hetkinen, onko meillä nyt joku... Meillä tapahtui jotain äsken tuossa slaidien jakamisessa, mutta me katsotaan. Tässä meillä on otsikolla oppimisen kolme kehää, niin me voidaan niin kun ajatella, jos me luetaan nyt tätä yläriviä vaan, niin siellä on ensinnäkin, kun puhutaan kontekstista, missä yhteydessä, missä me ollaan, esimerkiksi johtoryhmässä. Ja sitten toisena on vaiheet oletukset siitä, että niin kuin mitä täällä johtoryhmässä kuuluu tehdä. Ja kolmantena tasona on sit toimenpiteet, ja siellä ehkä enemmän kysymys on, okei, miten meidän niin kuin tässä yhteydessä, miten me toimitaan. Kyllä. Ja neljäntenä tulee, siitä toiminnasta tulee tuloksia. Jos mä en vielä, mä annan sulle sitten seuraavana puheenvuoron. Mä kerron jotain tästä yhden tason oppimisesta. Joo. Eli kun me ollaan nyt sitten tässä johtoryhmäteatterissa tai näytelmäseurueessa päädytty siihen, että meillä on niinku tiettyjä juttuja, mitä me tehdään ja miten me tehdään. Sitten me katsotaan tuloksia ja toi yhden tason oppiminen on silloin sitä, että me katsotaan, että no, mitä ne tulokset oli, että tehtiinkö me asiat oikein? Juuri näin. Ja sitten todetaan, että eikö virheitä, tämä oli väärin ja tämä viestintä ja tämä, että muutetaan tätä. Ja taas tehdään, katsotaan ja palataan taas, että miten korjataan toimintaa. Eli tämä on vaan toimintaa, tulokset, korjaus. Toimintaa, tulokset, korjaus. Tämä on tätä yhtä tasoa. Kyllä, kyllä. Oppii siinäkin. Ja se on tietysti tärkeä juttu, että katsotaan sen peruutuspeiliin ja todetaan, että näin on tapahtunut. Mutta varsinaisesti oppimisen voima lähtee tämän kakkos- ja kolmostason hyödyntämisen kautta. Ja tietysti se, että tuossa kakkostasolla mennään siihen niin olettamusten tutkimiseen, että ollaanko me nyt tekemässä ylipäätään oikeita asioita. Eli voidaan tehdä hyvinkin asioita ja hyvällä mittarilla tai tuloksellisesti mukaan, mutta onko se nyt se meidän juttu, mitä me tässä tilanteessa just tarvitaan. Eli silloin vähän niin kuin semmoinen katse ylöspäin ja sen ympäristönkin havainnointi ja sitä kautta se niin kuin uskallus kyseenalaistaa sitä omaa fokusta on kakkostason oppimisen niin kuin osaamisen ydintä. Mut erityisesti ehkä tässä meidän tähtijoukkueen näkökulmasta toi kolmannen tason oppiminen on se pihvi. Eli silloin mennään enemmän semmoiseen käsitteeseen kuin metaoppiminen ja semmoiseen niin kuin ajatteluun, että se ryhmä pysähtyy miettimään sitä, että no kuinkas me toimitaan ryhmänä, miten me ollaan opittu ryhmänä, vaikka nyt sen viimeisen puolen vuoden ajalta, eli katsotaan vähän taaksepäin ja opitaan niin kuin reflektoimaan sitä yhteistä tekemistä. Eli se ei ole pelkästään sitä, mitä ollaan saatu aikaiseksi ja mihin se huomio kiinnitetään, vaan miten me prosessoidaan sitä omaa päätöksentekokuviota ja sen sisällä sitä yhteistä tekemistä. Joo. Ja siihen systemaattinen huomio tekee joukkueesta tähden. Ja sä sanoit mun mielestä tuossa yhden ydinasian, joka liittyy niin kuin tähtijoukkueen toimintaan, ja se on pysähtyminen. Kyllä. Et silloin se täytyy olla rakenteistettuna joku kokous vuosikellossa jo varattuna, kyllä, pysähtymisen paikat, jossa tarkastellaan sitä, että miten me olemme niin kuin päättäneet siitä, mikä on oikein ja korjanneet toimintaa. Eli tarkastelu, että mitä me ollaan opittu ja mitä tässä on, miten se on tapahtunut. Kyllä. Että johtoryhmien arki on niin hektistä, että tuntuu varmaan sielläkin kuulijoissa, että joo, kyllähän toi kuulostaa ihan ymmärrettävältä, mutta ei meillä ole aikaa tai jotenkin se asenne siellä, että on turhaa. Mut ne ryhmät, jotka on agendaan ottanut jo osaksi sen, että se on vaikka lopussa vartti sitä kokousta, jossa katsotaan nyt pelkästään tämän kokouksen niin kuin onnistumista. Mites me nyt tässä kokouksessa tehtiin ja toimittiin, ja mitä me voitaisiin oppia siitä, niin on jo tuottanut huimia tuloksia. Ja sitten on vielä ne vetäytymiset, sillä katsotaan vähän pitempää aikaväliä. Joo. Eli mitä enemmän me nähdään itsemme sitä kehittymistä ryhmätasolla, sen enemmän se ryhmä myös tiivistyy, ja se yhteistyö niin kuin alkaa niin kuin hioutua. Eli me puhutaan oikeastaan
tämmöisestä käsitteestä kuin reflektointi. Niin. Että pysähdytään välillä miettimään, että mitä tässä on tapahtunut. Kyllä, just näin. Hei, tuossa on tuota välillä muutama hyvä kysymyskin tullut tässä, muun muassa mitä mieltä ollaan joustavista johtoryhmistä. Ja tämä on tietysti... Loistava kysymys, pitäisikö jotain sanoa? Sano sä jotain. Niin, ainakin minua heti innostui. Joo. Eli joustava johtoryhmä oli siis se, että osallistujat jotenkin vaihtuisi aina alueittain ja... Joo. Ja sitten ne, joilla on intohimoa, niin ottaa siitä sitten koppia. Muutama kokemus on tuon tyyppisestä ajattelusta, ja siinä on niin kuin äärimmäisen hyvää se, että siinä seurataan sen ryhmän energiaa. Eli jotenkin se imuvoima, jossa se niin kuin halu kehittyä on, niin ohjaa se toimintaa. Se toimii pienemmissä organisaatioissa erityisen hyvin, mutta vääjäämättä isommissa tulee sen norsun jotenkin liikuttamisen haasteet eteen. Että tämmöisen niin kuin varjoryhmänä se on toiminut hyvin. Eli esimerkiksi semmoista kokeilua on tehty, että on vähän niin kuin kaksi johtoryhmää. Että on tämmöinen ihan kuin se virallinen, hierarkinen, joka johtuu sen kulttuuriin sidottu tämmöinen tietty johtoryhmä. Niin sillä on toinen ryhmä sillä taustalla, joka nimenomaan perustuu vähän tämän intohimoperusteeseen, ja se tuottaa ja generoi siihen pääjohtoryhmään sitten aihioita, ja se toimii. Joo. Et toki se riippuu sen ryhmän tai organisaation valmiudesta oikeasti pistää isosta muutosta. Et jos mennään kokonaan tuohon, niin se on aika raju juttu. Mutta okei, pidetään vähän aikataulusta huolta. Mä vaan sanon vielä sellaisen kommentin, että mulle yksi toimitusjohtaja kertoi tuossa ihan hiljattain, että heillä on nimenomaan tällainen varjojohtoryhmä, muistaakseni se nimikin oli nimenomaan varjojohtoryhmä, johon on otettu niin kuin silleen ihan valikoituna tyyppejä, että siellä on niin kuin nuoria, siellä on myös vanhempia, mutta nimenomaan niitä tyyppejä, jotka on selkeästi sellaisia, jotka saa sanotuksia, joilla on sanottavaa. Ja niin kuin silleen jopa kriittiseksi luokiteltuja tyyppejä. Ja sitten, että niille annetaan sama agenda kuin johtoryhmälle, ja ne katsoo aina sitä, että no, mitäs mieltä me ollaan, onko tämä niinku oikea asia, ja jos niin, mitä tässä meidän mielestä kannattaisi huomioida. Kyllä. Että nehän ei päätöksiä tee, mutta sieltä on tullut hyvää evästystä kuulemma johtoryhmälle. Kyllä, kyllä. Joo, okei. Varmaan voitaisiin niinku mennä silleen yhteenvetona. Tuossa tuli jo viesti, että slaidit ei vaihdu, niin ne on nyt varmaan vaihtunut. Ja tämä meidän niin kun halo viittaa tässä siihen, että nämä on niin kun asioita, joilla me halutaan herätellä. Että silloin, kun meillä on haasteena se, että toiminta on siiloutunutta, niin... Näillä viidellä tekijällä se... Viidellä tekijällä... Ja näistä me ollaan puhuttu tässä aika lailla kaikille. Ja rakenteillahan me tarkoitettiin nimenomaan sitä, että me huolehditaan, että kokouksiin tehdään sellaiset toimintamallit, asioiden esittely, kommentointi, keskustelu ja se pakottaminen siihen, että jokaisen on kommentoitava. Niin. Mieluummin sitten, niinku, että jos se on muuta sanottavaa, niin vaikka vaan se hyvä. Kyllä. Tai rakenne, joka sitten liittyy yhteistyöhön kokousten välissä. Joo. Pakotetaan siihen yhdessä tekemiseen. On yhteisiä projekteja, niitä sparrauspari juttuja, joissa päästään tutkimaan ja antamaan palautetta ja näkemään sen toisen kollegan tekemisiä. Joo. Ja sitten tämä kolmantena, siellä lukee palkitseminen. Sen taustalla on tietenkin, ensin täytyy määritellä tavoitteet, mistä voi palkita. Ja me tarvitaan siellä johtoryhmän yhteisiä tavoitteita. Ei vain sillä tavalla, että ne on meidän organisaatiotasolla yhteisiä, vaan myöskin sen, että minkälaisia asioita meidän pitää johtoryhmänä kyllä saada aikaan. Kyllä. Ja kun niissä onnistutaan, niin niihin liittyy palkitsemista. Ja lopulta tietysti johtajuuden kauttahan se muutos lähtee liikkeelle, ja mitä laajemmin ja jaetumpi se tosiaan siellä on, niin siitä se muutoskerroin ja kulmakerroin saadaan nousuun. Ja mehän ollaan sitä mieltä, että johtajuus ei tarkoita sitä, että se on sen johtoryhmän, olkoon se millä tasolla tahansa nyt sitten organisaatiossa, sen johtoryhmän vetäjän johtajuutta, vaan johtajuus kuuluu johtoryhmässä kaikille. Kyllä. Ja kaikkien kuuluu hyvässä johtoryhmässä ottaa sitä johtajuutta, eli ottaa vastuuta siitä,
että kun mä havaitsen, että me voitaisiin olla enemmän, jos me toimittaisiin paremmin yhdessä, niin silloin mulla on lupa ja velvollisuus ottaa johtajuutta ja sanoa, että hei, että entäs jos me lähdettäisiin nyt vähän kehittämään tätä meidän, tai hoitamaan meidän siilotulehdusta. Kyllä. Tuolla eräs teistä on laittanut kiinnostavan kysymyksen jo tovi aikaa sitten. Tämä on niin näkökulma vaan, ja minusta on kiva jakaa teille muille. Eli me ollaan tässä puhuttu vahvasti tämmöisestä niin kuin tauti, lääkäri, termein tästä johtoryhmien tilanteesta, diagnostisoitu, tämmöinen käsite kuin siilotulehdus. Ja olemme tehneet sen hyvin tietoisesti. Tuossa tulevassa kirjassa, joka ilmestyy siis nyt tammikuun lopussa, helmikuun alussa, niin siellä on 17 erilaista tautia. Ja se on tietysti nyt herättelyn takia juuri ne taudit lähdetty kuvaamaan. Ja nyt tämä kysymys liittyy siihen, että no entäs jos ne taudit käännettäisikin vähän tämmöiseen niin kuin kunto-ohjelma-näkökulma, ei puhuttaisikaan hoito-ohjelmasta, vaan kuntotestailusta. Ja olen täysin samaa mieltä, että sitähän se parhaimmillaan on. Mutta me haluttiin siis enää olla edelleen sitä jotenkin vahvasti sitä mieltä, että jotta sä heräät, sun täytyy jotenkin sen olla niin kuin peilien edessä sen taudin ääressä, että hei, tämmönen minä olen. Joo. Lääkäri sanoo, niin, että nyt sulla on kuule sydän, keuhko tai jotain, ja sä et pärjää, jos et saa olla hoitaa. Kyllä, täytyy hoitaa itseään. Jossain kohtaa se hoito muuttuukin sitten kunnon ylläpitämiseksi. Kyllä. Eli tauti on poissa, ja sitten kehitetään vain entistä paremmaksi sitä yhteistä kuntoa. Joo. Mut kiinnostava, että sanoilla on merkitystä ja miten se niinku hoito-ohjelmasta kunto-ohjelmaan matka kulkee. Niin mä voisin vielä tästä ottaa tähän kohtaan, nyt me aletaan olla aika lähellä tätä meidän ohjelman päätepistettä, niin otetaan pikkuinen äänestys sieltä osallistujilta. Mitäs niin kuin arvelette oman kokemuksen ja näkemyksen ja oman tilanteen pohjalta, mikä olisi siellä omassa ympäristössä paras keino siiloutumisen poistamiseen, hoitamiseen, vähentämiseen? Eli siellä on samat asiat, joista ollaan vähän puhuttu ja voin menee päällekkäin toistensa kanssa, se on ihan päivän selvää, mutta kunhan nyt vähän saataisiin teiltä ääniä, näkökulmia, että mihinkä te nämä 5 kohtaa järjestyksessä laittaisitte. Aika. Mielenkiintoista. Ylpäät täällä muuttuu. Joo, näytti ensin, että yhdessä oppiminen voittaisi ylivoimaisesti, mutta ne oli ne nopeimmat ihmiset, jotka oli yhdessä oppimisen kannalla. Joo. Eli 2 viimeistä sai selvästi eniten, 40% noin molemmat, eli näinhän se on, että johtajuuden kautta se yhdessä oppimisen mindsettiä voidaan rikastuttaa, ja palkitseminen oli vielä sitten myös, joka sai ääniä. 2 ensimmäistä ei tässä testissä saanut. Joo, ja silti muuten vielä voisi sanoa, että vaikka tämä rakenteiden ja yhteistyön lisääminen kokousten välillä ei nyt tässä joukossa saanut lainkaan ääniä, niin kyllä mun oma kokemus viittaisi siihen, että ne on tosi pieniä juttuja, joilla me käynnistetään se polku ja se muutos. Kyllä. Et se on, kannattaa miettiä omallakin kohdalla sitä, että voisiko aloittaa mieluummin pienestä sen muuttamisen kuin isosta. Kyllä. Okei, Me lopetellaan toteamalla muutama tähti avainasia tässä, että tämä meidän kirjahan on tulossa vasta tammikuussa. Ja sitten mä näytän tässä tämmöisen, tämä on tuonne keltainen kortti, että kun näette minua tai Vesaa, niin sanokaapa sitten aina, että hei, että annas keltainen kortti. Tämä on nimittäin sellainen, jonka avulla saa tuommoisen alennuskoodin ja voi kirjaa alkaa tilata nyt jo. Kyllä. Nimenomaan keltainen varoitus, ei punainen kortti. Ja tietysti sit se, että innostus tämän kirjan tekemiseen on hyvinkin vahva, niin maailmalla on muitakin vastaavia ajattelua, tai meidän ajatteluakin rikastuttavia henkilöitä, tai David Clutterbuck, joka tuossa on mainittu, niin ollaan juuri parasta aikaa sopimassa päiviä hänen kanssaan, brittiprofessori, joka on
vahvasti myös niin kuin johtoryhmän kanssa tehnyt töitä. Hän on todennäköisesti toukokuussa tulossa Suomeen seuraavan kerran. Hän oli tässä pari viikkoa sitten meidän vieraana ja pidettiin yksi seminaari, jossa oli toistaista ihmistä häntä kuuntelemassa. Ja sitä ajatteluttamista ollaan sitten jatkamassa. Mutta päivistä tulee tietoa myöhemmin. Hmm. Ja sitten vielä minusta toi BIN-sys olisi nyt tärkeä niin kuin nostaa esille. Ja sillä on jotenkin tekemistä meihin molempiin. Mikä se nyt kyllä, alkaa? Kyllä. Me olemme maaliskuussa aloittamassa sellaisen määrätietoisin yhdessä toteutettavan ja hyvinkin niin kuin ajattelua muuttavan johtamisen kehittämisohjelman avoimena valmennuksena. Meillä on siinä yhteensä 9 päivää vai 7? Sinne päin. Pitää katsoa kalenterista. Mutta joka tapauksessa me liikutaan siinä ohjelmassa aika lailla tämän meidän kirjaan koottujen ajatusten pohjalta. Ja tässä on tietysti hyvä sanoa näin, että se mitä me ollaan, tämä kirja muuta, mitä mä oon tässä välillä lukenut ja näyttänyt, niin tämä on oikeasti ihan muu kirja. Siinä on feikki kansikuva. Tämä kirja ei ole siis vielä olemassa. Että turha pyytää ennakkokappaleita nyt vielä. Mutta että me ollaan koottu siihen paitsi omia kokemuksia, niin myöskin sitten myös muualta tutkimustietoa ja näkemyksiä. Ja sitä kautta ollaan nyt sitten myös toteuttamassa tämä Winsys valmennusohjelma, josta on tarkempaa tietoa, siellä pääsee meidän sivuilta ja coachinghouse.fi sivuilta. Juuri näin, ja siinä vielä erityinen piirre on se, että se on ylimmälle johdolle. Toimitusjohtajat on se pääkohderyhmä, ja jos ja kun 12 on sellainen ryhmäkoko maksimissaan, niin sellainen tusinan joukkueen verran ollaan niin kuin sinne ihmisiä nyt keräämässä. Eli jos olet HR, niin voit vinkata omalle esimiehellesi, että tuolla olisi kova juttu, jos haluat oikeasti tähtijoukkueen coachaajaksi tai kehittäjäksi tai esimieheksi siinä. Ja jotenkin vaan jakamaan myös niitä ajatuksia sieltä arjen tilanteesta. Ja webinaarit jatkuu myös. Joo. Eli tammikuussa tulossa sitten seuraava. Meillä on vielä ihan päivää lyötylukkoa, mutta kyllä se siellä tammikuulla on, ja puhutaan samoista aiheista. Eli tuossa on vielä meidän ryhmäkuva. Tässä kohdassa on hyvä sanoa, että kaikki osallistujat tulette saamaan nämä slaidit myös sitten sähköpostissa perästä päin. Tässä on oikeastaan tämä meidän viimeinen kuva. Tämä jää nyt vielä vähäksi aikaa tähän ruutuun, että siitä saa kirjoittaa heti puhelinnumeroa ja sähköpostiosoitetta. Niin, jos haluaa ottaa yhteyttä, mä kohta käännän tuossa puhelimeni taas äänekkäälle, että jos haluat soittaa, niin voi soittaa. Mitä vielä voisi sanoa lopuksi? Niin, huomaan, että kun minuutti on tuon kellon mukaan ohjelma-aikaa jäljellä, niin se niin kuin kertaus opintojen äiti, niin kyllä se johtojoukkue. Johtoryhmästä joukkueen, niin se joukkueen ydinosaamista on se ajattelu ja asenne siihen yhteistyöhön. Kyllä. Ja niin kuin tiedät, niin eihän sitä asennetta, sä et muuta ulkopuolelta. Siis se pitää jotenkin vaan sisäsyntyisesti lähteä, mutta kyllä se voi vaikuttaa se ajattelu. Ja mun mottoni on, kun mä oon niin kuin työskennellyt paljon sen kanssa, että miten ihmiset muuttaa ajattelua, niin se on yksinkertaisimmillaan se, että ekaksi kokeile ajatella toisella tavalla. Ja miten se, jos ajattelee toisella tavalla, miten näet uudella tavalla ympäristöä ja mitä sen seurauksena voit tehdä uudella tavalla ja mitä uusia tuloksia siitä voi tulla. Kyllä. Äärimmäisen jalostunut, että jos yksilö päättää haluta ajatella. Ja silloin ennen sitä on se meidän kirjankin yksi kantava niin kuin viiskirjaiminen sana, joka alkaa H-kirjaimella. Haloo! Eli miten se ryhmä ympäriltä herättää sen kaverin vieressä myös ajattelemaan, että ei noin vahvi. No niin, eli näihin kuviin ja tunnelmiin sanomme haloo ja sanomme kiitos ja toivotamme hyvää perjantain jatkoa ja hyvää viikolla. Ja isänpäivääkin. Ja isänpäivää myös. Me olemme molemmat siinäkin roolissa kohta. Joo. Hyvä. Okei, kiitoksia. Hyvää perjantaita.